meikäläisen nimi on Jontulox ja tervetuloa uuteen video pari. Tää on koronavlog, olisiko jo 20 muistakseni. En muista, kun ennen päivittäin, vaikka pitäisi tehdä päivittäin näitä koronavlogeja. No, tästä päivästä lähtien minä alan tehdä koronavlogeja joka päivä. Juu. Eiku, se on 19. Joo, se on 19, kun ei ole enää tullut koronavlogin 18 jälkeen mitään tännestä juttua, niin se on sitten 19, ei 20. Huomenna on 20. Ja joo. Tää pitää loppua johonkin 30. Tai niin, mä teen niin kauan, kun tätä korona on vielä jäljillä, että joo. Kyllä. Juu. Pitäis käydä lenkillä, mut tuolla on niin rajuna ennen pilvi. Että joo. Aamulla vielä paistaa ihan hyvin aurinko. Että näin. Juu. Kello tulee 1:30 jo, että joo, eiköhän nää, en mä tiedä onks tää toi, mut huomenna vielä tulee ja nämä kolme viikon aikana tulee, pitäis tulla koronavlogeja, joo, ja toukokuun ja kesäkuun. Paitsi, niin. Mutta joo, se on moro.